Hyvät katsojat, kaikki tarinat alkavat joskus ja päättyvät joskus, ja Lahdessa niin kävi keskiviikkona. Tervetuloa mukaan Janne Ahosen jäähyväiskilpailua seuraamaan ja vähän muistelemaan miestä. Aika mielenkiintoisia tarinoita sinulta kyllä löytyy pitkän ajan takaa. Joo, mulla on ollut onni seurata läheltä Jannen uraa ihan alusta asti, voidaan sanoa. Mä muistan ensimmäisen kerran, kun Jannen kanssa lähdettiin yhteiselle ulkomaan kilpailureissulle. Se oli Norjassa vuonna 1992 kesällä. Se oli semmoinen tilanne, että muut oli kutsuttu tuoreena olympiavoittajana Norjaan kesäkisoihin. En muista edes kylää, missä oltiin, mutta siellä oli semmoinen 40 hyppyrimäki. Ja meillä oli silloin pyyntö, että ottakaa Suomesta mukaan joku toinen nuori lahjakas tulevaisuuden nimi. Ja valinta silloin sattui Janne Ahoseen ja Janne lähti silloin ensimmäistä kertaa mukana. Janne oli silloin 14-ikäinen poikainen ja kyllä täytyy sanoa, että aika hiljainen poika oli, kun autoa kyytiin otettiin. Että Janne ei sillä reissulla kyllä paljon puhunut eikä pukahtanut, mutta valinta osui sikäli kyllä aika oikein. Nimittäin heti seuraavana vuonnahan Janne oli jo mukana sitten maajoukkuetoiminnassa. No mut hei, ei tää niin vakavaa ole. Se on hauska tarina, että Jannen ensimmäinen maailmancupin kisa ulkomailla oltiin Ruhpoldingissa kilpailumatkalla silloin. Ja muistan, että se on ainut kilpailu, missä mä oon nähnyt, että Ahosen Janneakin jännitti. Lähdettiin ensimmäiseen kilpailukierrokseen ja nappasin siitä sukset seinältä, punaiset atomikit, niin kuin omatkin oli, mutta sitten siellä tornissa huomasin, että ne onkin sen 10-15 senttiä liian pitkät. Lähdin kopista pihalle ja huomasin, että mun sukset on hupuu, ne on jossakin hukassa, mutta tajusin saman tien, että juniorisukset on siinä kopin seinällä ja laskin 1+1 ja tajusin, että Janne on ottanut mun sukset siitä olkapäille, kun lähtenyt kiipeämään torniin. Oli Niemisen sukset, mitkä mä olin vienyt ylös ja sitten siinä tuli hätäkäteen mulla, että mistä mä saan omat ja Niemisellä oli hätäkädessä alhaalla, että mistä se saa sukset ja sitten me juostiin päin seiniä ja törmäiltiin jos johonkin. Ja meillä mennessä tulla pieni hässäkkä siinä tilanteessa. Tietysti kiireellä valmentajille huhuiltiin, että pysäyttäkää se Janne siellä, että sillä on väärät sukset. Ja Janne oli jo kerennyt torniin asti ja niin me sitten sovittiin, että mä lähdin juokseen alhaalta. Silloin ei vielä hissejä mäessä ollut, niin mä lähdin alhaalta juoksemaan Jannen sukset mukana. Ja Janne juosi ylhäältä alaspäin sitten mun suksien kanssa ja puolivälissä matkaa me vaihdettiin. Mutta jo silloin oli havaittavissa se, että kyllä Janne omaa todellisen kilpailijan luonteen ja lahjan siihen touhuun. Päästiin hyppäämään ja siinä taas käy silleen, että mä muistan kumminpäin se oli. Me oltiin viimeinen ja toiseksi viimeinen. Mä en nyt ihan varma kumminpäin ne sijoitukset oli, mutta Muistan, että siinä kilpailussakin niin Janne oli loppupeleissä paras suomalainen ja mua sitten kokeneempana tämä episodi häiritsi sen verran, että mä en päässyt toiselle kierrokselle. Se oli vähän surullinen alku, mutta ei se mitään. Kyllä siitä ollaan noustu kuitenkin. Hieman nihkeähkön alun jälkeen Janne Ahonen hyppäsi suomalaisiin sydämiin pysyvästi. Janne Ahonen, kuningaskotka, legenda, jonka jylhien lentojen vastapainoksi muodostui vähitellen perhe- ja moottoriurheilu. Reppuselässä mä en uskalla sua pitää hypätessä, että siihen kyytiin ei ole mahdollisuutta ottaa. Ihan mahtava laite. Tänään jäljellä on hiljattain kasvanut perhe ja totta kai moottoriurheilu. Mäkiura on nyt käsitelty. Silloin keväällä, kun asian ilmoitti, että lopettaa, niin silloin se oli vaikeaa. Ja niin kuin tarkkasilmäisimmät huomasi, niin oli vaikea sitä kertoa, mutta kyllä mä luulen kanssa, että sen on niin pitkälti ja valmiiksi ja käsitellyt ja käynyt mielessään läpi, että tänään tästä pystyy nauttimaan. Eikä totta kai tietty haikeus on niin kuin pitää ja sen ymmärtää, mutta iloisilla mielin alusta loppuun asti tämä päivä. Janne saavutti urallaan huikeat 19 arvokisamitalia. Kaiken kruununa historiallisen maaginen suoritus, 5 mäkiviikon voittoa. Jäähyväiskilpailun kutsulista oli vakuuttava ja päivän avasi vauhditon pituuskisa. Voittaja tutusti Janne Ahonen. Jannen hurjinta yksittäistä suoritusta puntaroitaessa 2 tapahtumaa menevät yli muiden. No, tää Planitsa ei viime talvena se pitkä hyppy, tai edellistä talvena kautena se pitkä hyppy, niin kyllä huimia miehiä on ja huima mies on Janne, kyllä täytyy myöntää. In my memory is also his 240-meter flight in Planica. He crashed, but it was an amazing jump, and but he's for sure the best jumper in the world. I think it was his longest flight, 240 in Planica.
I think also for him this is the best feeling. Sieltä lähdetään viimeisen hyppyyn tällä kaudella. Kiinni tämän kilpailun ohitossakin Pettersson ja Ihan ensin mä olin, että jes, että mahtavaa, että nyt lentää. Ja sitten sen jälkeen alkoi tajumaan, että menee liiankin pitkään. Ja sitten viimeinen hetki muistojen alastuloa, niin oli vaan, että nyt menee jalat poikki. Ei voi mitään, että sinne rysähtää. Ja 240, se olisi uusi maailmanennätys, mutta nyt ei puhehdita niitä, nimittäin tässä on pahan näköinen tilanne. Kyllä mulla tulee varmasti ekana mieleen noin 5 mäkiviikon voittoa, niin kuin varmasti useimmilla muillakin. Että sen verran huikea juttu oli. Ja sitten ne muutamat palkintopalliset maailmancupissa, että toista sataa, niin kyllä ne ekana tulee mieleen. Of course, the biggest thing I think he won 5 times the 4-hill tournament. That's for me, from Austrian guy. It's the biggest event for me, and he won it 5 times. I'm really a little bit jealous. Se on kyllä tapahtunut 5 kertaa, eli sen mäkiviikon voitto 5 kertaa, niin se on ihan älyttömän kova juttu. Eli 4 mäkiviikon voittoa Janne Ahosella. Kuningaskotkalla on taskussa. Ja Jens Weissblok on hänen rinnallaan 4 voitossa. Ja nyt haetaan 5. Tästä lähtee Kuningaskotkan hyppyhistoriaan. Ja Janne pitää titata. Janne pitää titata! Ja siinä se on! 5. mäkiviikon voittoon Janne Ahosen heiniä. Ja legenda on syttynyt. Onko tässä kenties aikojen mäkikotkaa? 136 metriä. Hyvät katsojat, hypätään mäkihyppyhistoriaan. Käsittämättömien saavutusten vastapainona on yksi riipaiseva pettymys. Olympialaiset. Se on ihan selvä juttu, että Torin olympialaiset on mun viimeiset olympialaiset. Seuraavaa 4 vuotta ei enää jaksa, se on ihan selvä, mutta henkilökohtainen olympiamitali puuttuu, joukkueesta se on, mutta henkilökohtainen puuttuu ja se jos tuolla kaapissa vielä joskus on, niin sitten siellä on kaikki mitä siellä tarvii olla tai voi olla. Kuningaskotka piti puheensa. Torinon jälkeen ei Ahosta olympialaisissa nähty. Se henkilökohtainen olympiatäyttymys, se jäi saavuttamatta ikuisiksi ajoiksi. En mä lähde itseäni esittelemään, en legendana, en ex-mäkimiehenä, enkä edes siinä kansalaisena, että tästä lähdetään etsimään seuraavia latuja sitten. Ennen uusia latuja käydään pienellä katkolla ja hypätään sen jälkeen se viimeinen kisa. Varsinaisen kisan yhteydessä muistettiin myös ennen Jannea eläköityneitä mäkilegendoja. Respect, se oli päivän teema. Hypätään itse kilpailun tuoksinaan mukaan mielenkiintoisen nimen kohdalla. Vuorossa Ville Kantee, joka on toiminut 4 vuoden ajan jo aivan muissa hommissa kuin hyppääjä. Poikamies Kantee kyllä teki tämän kilpailun ehdottomasti rohkeimmat suoritukset. 4 vuotta Ville on ollut pois mäestä, voidellut poikien suksia, mutta nyt Ville päätti Jannen kunniaksi vielä nousta kertaalleen mäkitorniin ja mitat ei silmiä hivelleet tässä kohtaa, mutta hatunnoston arvoinen suoritus. Tämä oli rohkea miehen rohkea teko. Tässä Kantee 57 metriin, mutta hymy on silti huulilla. Toisellaan hän hyppäsi 59 metriä ja oli kisan 15. Jos on Jannen eläkepäivät vasta aluillaan, niin tällä seuraavalla hyppääjällä ne ovat olleet jo jonkin aikaa päällä. Jos ei nyt lasketa sitten mäkiviikolla hypättyjä koehyppyjä kamerakypärässä. Andy Kohlberger. Goldi kuuluu ehdottomasti näihin mäkiurheilun eläviin legendoihin. Muistan itsekin, kun Goldin kanssa monta vuotta samoja kilpailuja kierrettiin. Goldi ehdoton mäkiurheilupersona, erittäin ystävällinen kaveri ja semmoinen ikuinen ilopilleri ja niin kuin tämänpäiväisistäkin suorituksista nähtiin, niin tuo iloisuus Goldin tekemisistä ei ole hävinnyt edelleenkään mihinkään. Ei yhtään mihinkään. Siinä on tuollaista suuren tähden arvokkuutta myöskin koko ajan läsnä. Hienoa, että Kohlberger myöskin kunnioittamassa Jannen jäähyväiskilpailua. Matti Hautamäellä eläkepäivät vielä odottavat. Toisaalta Jannen jäähyväiskisassa tuli ehkä hieman pelottavakin tulos, jos voidaan sanoa. Joo, kyllä täytyy sanoa, että Matti tietysti on kärsinyt pienistä polvivaivoista, joka on vaikuttanut miehen harjoitteluun aika paljon, mutta
Kyllä tietysti täytyy sanoa, että aika karua luettavaa tämä tuloslista, kun katsotaan, että Matti Hautamäki kuuluu edelleen meidän aktiiviurheilijoihin, mutta Matti tässä kilpailussa pisimmällään 80 metriä jäi 10 metrin päähän nyt lopettavasta Janne Ahosesta. Matti Hautamäen leiskaukset 74 ja pidempi 80 metriä. Sijoitus jaettu 9. Lisää eläkeläisiä maailmalta. Andreas Wiedhölzl. Mies on kuitenkin mäkiviikon voittaja ja varsin pidetty persoona mäkipiireissä. Nyt eläkepäiviltään vielä kerran puku päälle. On hienoa nähdä, että itävaltalaiset mäkilegendat kunnioittaa Janne Ahosen jäähyväiskilpailua tällä tavalla, että vaikka omat sukset on jo nurkkaan laitettu, nämäkin herrat mäkeen kipuavat. Wiedhölzl kuuluu tähän porukkaan, joka myös on voittanut mäkiviikon. Teki erittäin komean uran itsekin. Wiedhölzl hyppäsi viimeiset viralliset kilpailuhyppynsä viime keväänä Planitsassa, mutta nyt vielä kerran mäkivehkeet kiskottiin niskaan kunnianosoituksena Janne Ahosta kohtaan. Kuinka helppoa tai kuinka vaikeaa mäkivehkeitä on ylipäätänsä enää laittaa sitten niskaan, kun ne on kerran romukoppaan viskattu? Ainakaan itsellesi ei niitä ole päälle ilmestynyt. Ei itselleni ole ilmestynyt eikä ilmesty, koska kaikki mun vehkeet on jo poltettu. Uraansa vielä jatkava Martin Schmidt seuraavana vuoroon ja hän kuuluu myöskin näihin Keski-Euroopan supertähtiin, supertykkeihin ja monivuotiseen kumppanuussuhteeseen päivän sankarin Janne Ahosen kanssa. Ja kyllä täytyy Martin Schmidtin kohdalla nostaa hattua aika korkealle siitä, että mies on viettänyt muutaman todella vaikean vuoden, mutta sitkeästi kaveri on jaksanut tehdä töitä ja tekee todella kovasti töitä edelleen palunsa eteen. Martin Schmidthän muistetaan muutaman vuoden takaa varsinaisesta kansallissankarina, oikeastaan tunnettiin Saksanmaalla. Sen jälkeen muutamia vaikeampia vuosia, mutta tässä on sitkeä mies, joka ei millään anna periksi. Ja nyt tämäkin kilpailu osoittaa siitä, että mies on kumminkin ihan kohtuullisessa kunnossa ja aika lähellä tälläkin hetkellä ihan maailman huippu. Wiedhölzlin, Goldbergerin ja Schmidtin verrattuna Andreas Kyttel on kenties sitten näitä hieman uudempia Janne Ahosen kilpakumppaneita. Ja en tiedä kunnioittiko sitten päivän sankaria sen verran, että jäi 4. tässä kilpailussa, mutta aina iloinen sveitsiläinen myöskin. Hienoa, että oli paikalla. Ehdottomasti upea juttu, että myöskin näitä nykyisiä tähtihyppäjiä ollaan saatu mukaan tähän kilpailuun. Kyttel ehdottomasti sitä porukkaa, joka viime vuosina on kuulunut aivan maailman huippuhyppäjien ja eliittihyppäjien joukkoon. Kyttel mun mielestä on samanoloinen persoona kuin jos puhutaan Andreas Goldbergerista. Kyttelissä paljon samaa, erittäin iloinen, myönteinen nuori mies ja Kyttel on mun mielestä niitä persoonia, joihin mäkiurheilu tulee nojaamaan sitten tulevaisuudessa. Ja tässä on niin kuin aika mielekäs asetelma, koska ajatellaan, että yksi legenda on astumassa nyt syrjään ja täältä näitä uusia, nuoria, innokkaita, erittäin sarmikkaita kavereita on tulossa sitten tilalle, niin tämä on upea katsottava. Janne Ahosen jäähyväiskilpailussa 3 joukkoon oli vaikea päästä sen osoittaa jo tuo podium-porukka. 3. Georg Späth. Späth edelleen jatkaa uraansa ja tekee tosissaan töitä, jotta murtautuisi aivan sitten maailman huipulle. Ja kyllä täytyy sanoa, että aika kovassa seurassa Janne Ahonen pääsee päättäjäiskilpailuaan hyppäämään. Späth tällä hetkellä kumminkin mun mielestä on yksi Saksan joukkueen kantavia voimia ja Georg Späth tässä kilpailussa 3. Toiseksi tässä kilpailussa Adam Malysz. En tiedä, onko kunnioitusta Kuningaskotkan suuntaan vai ei. Minä väitän, että ei. Adam Malyszkin on mies, joka hyppää ihan varmasti täysillä silloin, kun tuolta puomilta lähtee. Mä luulen, että Adam on kanssa niitä miehiä, että vaikka vähän pieni hymynkare suupielessä tähän kilpailuun tullaankin, niin Adam ei koskaan lähde leikkimielisesti hyppäämään kilpaa, vaan kyllä Adam haluaa aina näitä kilpailuja voittaa. Adam hyppää erinomaiset hypyt myöskin tässä kilpailussa, mutta kun ei riitä, niin ei riitä. Ei se riitä. Ilta oli Janne Ahosen ja se oli lopulta lopputuloksissakin Janne Ahosen. Huikea ura saa päätöksen sen arvoisella tavalla. Janne Ahosen leiskaukset 88,5 metriä ja 90 metriä. Tässä Jannen ensimmäinen siinä. Molemmilla kilpailukierroksilla kierroksen pisimmät hypyt ei Janne antanut tässäkään kilpailussa muille oikeastaan mahdollisuuksiakaan.
etukäteen oli jo tiedossa se, että kyllä Janne on hypännyt niin valtaisen määrän hyppyjä näistä Lahden hyppyrimäistä, että vaikka nyt muutaman kuukauden on viettänyt jo niin sanottua eläkeläisen elämää eikä kauheasti treenejä tehnyt, niin kyllähän Jannella niin vahvasti on piirtynyt jo tonne alitajunta ja takaraivoon se, kuinka näistä mäistä hypätään. Jannen kyvyt mäkimiehenä me tiedetään. Mun mielestä tämän kilpailun lopputulos ja nämä hypyt tässä oli osoitus siitä, että jos Janne jatkaisi uraansa, niin ei kahta kysymystä siitä, pystyisikö Janne Ahonen edelleen hyppäämään aivan maailman huipulla. Jo nämä hypyt 2 harjoitushypyn pohjalta on sitä luokkaa, että näillä hypyillä voitaisiin lähteä kiertämään vaikka tulevan kauden maailmankautta. Kyllä mä itsekin uskon sen, että jos mä olisin jatkanut, niin vielä olisi vähintään kohtuullisella tasolla menestynyt. En epäile sitä yhtään ja en epäile sitä, etteikö olisi voinut tulla ihan huippuvuosiakin vielä, mutta mä uskon, että mä tunnen sen, että on mittari ja mitta täys. Kiva olisi hypätä, kiva olisi menestyä, hypätä hienoja hyppyjä, mutta se työ, mitä se vaatii, niin mä en varmaan mitenkään olisi enää saanut motivoitua itteeni siihen duuniin. Hyvät katsojat, tulosliuska on nähty, voittaja on tiedossa, mutta se historiallinen viimeinen hyppy, se on näkemättä. Ja tässä se tulee Jannen ja hänen äitinsä kertomana. Äiti oli tornissa, siitä lähdettiin. Eli 24-5 vuotta kauan sitä nyt on mäkeä hypätty yhteensä ja ikinä ei ole äiti tuosta perspektiivistä hyppyä nähnyt ja nyt on. On ihan todella upea tunne kyllä, ja todella paljon oli ihmisiä ja upea fiilinki tuolla kentällä, että ihan hyvät muistot jää tästäkin. Joo, tietysti sinänsä jo erikoinen lähtöasetelma hyppyyn, että äiti pitää lähestulkoon kädestä kiinni putkella, ei nyt ihan sentään, mutta melkein. Ja siinä kun Adami hyppäsi, Malis hyppäsi mua ennen ja katsoin kun Malis laski putkesta irti, niin siinä tajusin, että ei perhana, että täällä ollaan viimeistä kertaa, että viimeisen kerran näen Adamin hypyn tästä näkökulmasta ja siinä meinasi semmoinen haikeus tulla, mutta sitten yleisö alkoi jo kannustamaan mua ja tuli mun vuoro niin mahtavalla fiiliksellä ja se, että olisiko se sitten hyppy ollut 80 metriä tai 90 metriä, sillä ei ole mitään väliä, mutta kuitenkin ihan kiva, että se oli se 90 metriä ja ei mitään, jätkät oli alhaalla ottamassa sufsikuja vastassa, niin hienoa siitä oli laskea läpi menestyjiä vuosien varrelta koko porukka. Koskaan ei voi sanoa, ei koskaan, mutta toivottavasti ei tule semmoista tilannetta tai päähänpälkähdystä, että käydäänpä vielä kokeilemaan. Oissa se kiva nyt, kun tämä meni näin mukavasti, niin käydä tuossa vaikka SM-kisat täräyttämässä, mutta maltetaan mieli. Nyt ura päättyi voittoisaan suoritukseen kuitenkin kovassa seurassa. Ja ei pilata sitä fiilistä ja muista. Se on loppu nyt. Kaikella on rajansa.